Tiesitkö, että Pohjois-Karjalassa on kehitetty ainutlaatuinen koulufysioterapiaharjoittelu, jota toteutetaan osana kouluterveydenhuoltoa? Koulufysioterapian toimintamalli rakennettiin Pohjois-Karjalan alueen kouluille yhteistyössä Karelian ammattikorkeakoulun fysioterapian koulutuksen, Siun Soten ja Joensuun seudun peruskoulujen kanssa. Toimintamallissa fysioterapeuttiopiskelijat suorittavat työpareina opetussuunnitelman mukaisen harjoittelun kouluympäristössä. Fysioterapeuttiopiskelijoiden työnkuva kouluilla on rakentunut Suomen fysioterapeuttien, koululaisten ja opiskelijoiden fysioterapiasta kouluympäristössä suositusta noudatellen. Fysioterapiaopiskelijat toimivat kouluympäristössä kouluterveydenhoitajan ohjauksessa. Koordinoinnin lisäksi he toimivat yhteistyössä esimerkiksi työterveystarkastuksen suhteen. Terveydenhoitajan lisäksi kouluilta mukana on usein vastuuopettaja, joka tukee opiskelijoiden ohjausta. Karelian ammattikorkeakoulun fysioterapian opettajat ohjaavat opiskelijoita harjoittelussa viikoittain harjoittelupaikalla tai etänä. Lisäksi opiskelijat saavat etäohjausta Siun Soten fysioterapeuteilta. Opiskelijoiden koulufysioterapian harjoittelun painopisteenä on ennaltaehkäisevä näkökulma ja terveyden edistäminen. Opiskelijoiden toimenkuva on rakennettu jokaisessa koulussa oppilaiden ja koulujen toiveiden sekä tarpeiden mukaan. Opiskelijat ovat osallistuneet kouluterveydenhuollon terveystarkastuksien lisäksi etenkin liikunta- ja välitunneille. Liikuntatunneilla fysioterapeuttiopiskelijoiden osaamista voi hyödyntää esimerkiksi asiantuntijan roolissa sekä etenkin niiden oppilaiden kohdalla, jotka eivät kykene osallistumaan opetussuunnitelman mukaiseen toimintaan esimerkiksi jonkin vamman vuoksi. Fysioterapeuttiopiskelijat voivat suunnitella sekä ohjata yksilöllisiä harjoitteita, jotka tukevat opetussuunnitelman mukaista opetusta. Opiskelijat ovat kokeneet MOVE-testeihin osallistumisen hyödyllisenä. Testeihin osallistumisen lisäksi opiskelijat voivat antaa tuloksien perusteella yksilöllistä tukea oppilaille sekä muodostaa kokonaiskuvaa ikäryhmän kehittymisen tarpeista. Oppilaiden liikkumisen lisäämiseksi fysioterapeuttiopiskelijat ovat suunnitelleet motorisen kehityksen mukaisia välituntitoimintoja. Välituntien avulla pyritään aktivoimaan oppilaat liikkumaan, jolla tiedetään olevan positiivinen vaikutus lasten keskittymiseen oppitunneilla. Fysioterapeuttiopiskelijoilla on ollut mahdollista hyödyntää ohjauksissa erilaista välineistöä, kuten erilaisia aktiivisuutta mittaavia laitteita. Näiden avulla esimerkiksi välituntitoimintaan saadaan uudenlaisia aktiviteetteja. Lisäksi opiskelijoiden osaamista on hyödynnetty esimerkiksi terveystiedon ja biologian oppitunneilla, etenkin ihmisen biologian osalta. Fysioterapeutin asiantuntijuutta on harjoiteltu ergonomia-oppituntien pitämisellä. Opiskelijat ovat kehittäneet myös kouluille uusiksi toimintamalleiksi erilaisia pienryhmiä, kuten polvikipuisten ryhmä, rentoutusryhmä ja motorisia taitoja tukeva ryhmä.